urbanisaatio on nyt siinä kohdassa, missä me ymmärretään, että tämä on oikeasti se tulevaisuus. Ja nyt, mitä me nähdään kaupunkirakentamisessa, nyt yritetään aidosti löytää ne seuraavan kaupungin muodot. Euroopan tulevaisuudessa meillä tulee olemaan huomattavasti isompia kaupunkeja. Ja mä luulen, että me tullaan tarvitsemaan hirvittävästi panostusta siihen, että me rakennetaan myös koteja tavalla, joka tekee tämän uuden urbanisaation siedettäväksi. Kojamo on yritys, jonka arvo on rohkeus uudistaa ja olla alan edelläkävijä. Ja tänä päivänä meidän parhaita käytäntöjä verrataan globaalisti. Ja kyllä mä oon ollut sillä erittäin iloinen, että meidän monet avaukset näyttää olevan ihan Euroopan mittakaavalla ainutlaatuisia, kuten verkkokauppa. Kojamossa luotiin Lumo-brändi ja haluttiin tuoda myöskin uusi taso asumiseen. Yhtenä tavoitteena on tietysti ollut se asumisen helppous ja sen valinnan helppous ja palveluiden laatu ja myöskin sen asumisen laatu. Tuodaan sähköautoja tai tuodaan ruokapalveluja tai tuodaan postipalveluja tai mitä kaikkia palveluja ikinä voidaan kuvitellakaan liitettäväksi siihen asumiseen. Meidän strategian mukaan meidän tavoite on 2021 olla 6 miljardin euron käyvän arvon yhtiö, joka tarkoittaa, että meillä on noin 38 000 asuntoa. Ja kun me ollaan yrityksenä toimittu 50 vuotta, niin ei meidän tarkoitus ole tietenkään pysähtyä vuoteen 2021, vaan matka tulee jatkumaan. Että uskon, että Kojamo tulevaisuudessakin on yksi niistä keskeisistä asuntopalvelujen tuottajista. Yritys, jonka arvot on ilo palvella, rohkeus uudistua ja hinku onnistuu, niin se kertoo aika vahvaa tarinaa siitä, mitä kojamalaisuus on. Ja yhä enemmän mä näen, että se rohkeus on tarttunut koko organisaatioon. Ja mä uskon, että ne antaa meille erittäin, erittäin vahvan pohjan myös viedä Kojamo eteenpäin. Täytyy miettiä, että haluaako oikeasti, että myllerretään uudestaan kaupunki joka viides vuosi. Tai ollaanko mukana siinä, että tehdään se yksi suuri muutos, se laaja ja pitkäjänteinen, joka takaa kaupungin toimivuuden vielä 30, ehkä jopa 50 vuoden kuluttua. Koska tiedetään, että ihmiset muuttuu ja poliitikot vaihtuu, mutta kaupunki on ja pysyy.